maata pohjoinen, maa kallis isien. Näin komeasti aloitellaan täällä Lappeenrannassa. Kiitoksia Topi Antille, hyvät pohjustukset ja pelin alkuun enää muutama hetki. Maamme laulun esitti Marina Niittymäki ja totta kai kun Suomen mestaruudesta pelataan kerrasta poikki yhden ottelun paremmuudella enää tässä vaiheessa. Maamme laulu kuuluu tähän juhlallisuuden alkajaisiksi ja näin sitten joukkueet tuo kuuntelivat ja ovat edelleenkin tuossa rivistössä. Manu Puumalainen, todella kokenut Manu Puumalainen tulee sivutueksi Veiterälle vasemmalle, että ei hirvetä. Tuossa niin mun mielestä puntit on aika tasan. Kyllä, nimenomaan. Ja se tulee varmasti kentällä myös sitten näkymään, kun Akilles aloittaa heti pitkällä tuonne kohti aurinkoa ja pientä sokkia sinne haetaan. Totta kai Veiterän Topi Peukkurin maalille, mutta tuo karkaa kuitenkin liian pitkään. Ampuu terävästi ja tuokin ottaa Peukkuri sieltä. Näytti, että se menee ohi. Joo, reilusti. Ja näytti tuossa, että sanan kun tarkoituksella haki ton maski. Että hän liukui lähelle noita pakkeja ja ampui sitten, kun pakit oli niin suurin piirtein maalivahdin näkökentä edessä. Kyllä. Aika ovella juttu. Kyllä. Liimatainen aktiivisena ja sitten maalin edestä ja pallo pomppaa sinne loppujen lopuksi. Ja nyt se tulee ensimmäinen maali ja Veiterä sen tekee. Tuosta päästään tuulettamaan ja sen tekee Tuukka Loikkanen. Näin 1-0 Veiterälle tässä ottelussa pelattu 21 minuuttia. 21. minuuttia kotiyleisö saa juhlittavaa. Tärkeä avausmaali on tehty. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Sieltä se lähtee keskeltä noin Liimataisen kautta ja jää tuohon maalivahdin eteen. Ja jatko siitä vielä. Veitä siirtyy yksin alla johtoon. 21 minuuttia kellossa. Joo, tuo pallo tuli niinku kursioon tuonne rystypuolelle. Hänen oli vaikea osua suoraan ilmasta tuohon palloon. Ja Loikkanen hyvin sinne pakin taakse oikeaoppisesti. Tero Liimataisen. Mutta oli kyllä laadukas tuo Liimataisen nosto. Se oli menee, tuleeko, ei tule kulmaa, ei tule tuosta kulma. Menee yli. Näin. Joo, nyt on Nordström päässyt muutaman kerran vetelemään tuosta vapaareista tosi ja pelitilanteesta. Vielä pallo ei ole mennyt kohti maalia, mutta Nordströmillä on hyvä laukaus ja Topi on vaikeuksissa, jos pääsee veteleen tuosta hyviltä paikoilta. Mutta tuosta Roposta puheella, niin hän fyysisestä kunnosta ei varmaan jää Antti Juuso Ropon pelin kiinni, että hän on todella urheilullinen kaveri, mutta pelituntuma on hieman vähäistä tältä kautta. Nimenomaan, ja Saipankin hommissa totta kai mukana, ja Saipallahan ja sieltä on upea veto! Ja Loikkanen vetää tuonne todella mahtavasti, käyttää paikkansa, ja riemukasta on tämä, ja näin pääsee sitten, Kettunen pääsee tuolta jäähyltä pois, näette yleisön tuuletukset. Tuo oli mestarismiehen laukaus, ja sille ei voinut Lempinen maalilla yhtään mitään. Ei. Tästä se näkyy vielä. Joo, se on Tuomas Liukkonen. Joo. 21. Siitä tulee keskelle ja vetää se ihan suorasta keskeltä laukaisusektoria. Upea lyönti tuonne oikeaan yläpuolelle. Mutta sanoit, että Liukkonen tekee muista hyviä pelaajia, joo, mutta kyllähän on itsekin valmis ratkaisemaan. On siinä, mutta siinä oli Niklas Valtaselta myöskin loistava esityö. Hän lähtee tuosta, vie puolustajia mukana, tekee pienen jätön, niin että Liukkoselle aukeaa tuo käytävä tuohon ja maali. Kyllä. Numero 21, Tuomas Liukkonen. 31 minuuttia Liukkoselle maalia. Hänhän on näitä tehnyt tällä kaudella. Tämä oli 26. Eli nyt ovat onnistuneet Veiterällä ne tehonyrkit juuri, jotka niitä maaleja tekevät molemmat. Joo, ajatus tuossa oli kyllä todella hyvä. Vainio ei vaan ihan saanut ottaa palloa. Se Flinkin syöttö meni pikkusen liian pitkäksi. Mutta siinä oli auta Vainiolle kyllä niin kuin suora kaista maalille. Kyllä, kyllä. Miten vaikea tilanne tai miten tärkeä sun mielestä 10 minuuttia jäljellä ensimmäistä puoliaikaa se, että tekeekö Akilles tuohon tärkeän kavennuksen vai niittaako Veiterän jo kolmannenkin kohta? No Veiterän kolmes maali tässä olisi kyllä todella myrkkyä Akillekselle, mutta se, että jos tilanne säilyy tämmöisenä tai Akilles va... ja hieno nosto. No, todella taas hieno ja aivan yksin. Ja maali. Ja siinä se on turha sitä kysyä, mitä täällä tulee, kun se on maali. Ja maalintekijä on komeasti joukkueen kimppari Tero Liimatainen. Aivan niin kuin sanoitkin, hän sai unelmasyötön sinne ja tuota ei puolustus pitänyt. Veiterä tekee kolmannen. Akilles on niitattu jään pintaan. Toki sillä on kaikki mahdollisuudet ja aika vielä, mutta tässä on käynyt niin, että kotijoukkue on tullut täydellä hurmoksella ja 3-0.
Se oli upea nosto tuolta. Ja yhtä hieno haltuunotto. Siinä Christian Laibert, tuo Veiterän oikea pakki, pisti tuon kohopallon, joka oli todella määränmittainen. Ja näistä tietysti hirvoisen hyvistä namuannoista pitäisi tietysti myös saada jonkinlaista tulosta sinne tehtyä. Ihan varmasti aurinko peittää ja tulee miehille silmään, kun he hakevat tuota, mutta kyllä pitäisi olla mahdollisuus Kaivolla vetää ja saman tien sitten jalkapallo. Sieltä se tulee. Kyllä. Erittäin tärkeä maali Akillekselle. 41. minuutti. Juuso Johansson taisi olla tuo maalitekijä. Siltä näyttää kyllä juuri 24 Juuso Johansson maalintekijänä ja tuosta näette sen vielä, miten lyönnin jälkeen sitten jakko ja sinne. Se ei ole se suora lyönti, mikä siitä menee, vaan hyvä seuranta ja sitten pallo maali. Joo, Juuso sai reboundin ja siitä pääsi sitten Akilis. Rokon. Rokottaa ottaa yhteen. 42 peliminuuttia oli kellossa. Maalintekijä numero 24. Kaivola ensiksi ja sen jälkeen hieno jatko sitten siihen. Ne kaiken kaikkiaan ja hyvä veto, mutta ohi maalin kuitenkin. Ja samalla erotuomari Petri Kuusela näyttää keskelle. 45 minuuttia on mennyt kuin siivillä. Kyllä. Onko tämä parempi peli sun mielestä kuin mitä kaksi aikaisempaa peliä, mitä tuossa tehtiin, niin jotka Akilles voitti, niin onko tämä niin kuin tasollisesti ollut jopa parempi? No, toki siellähän kenttä ei aina ollut ihan paras, mutta tänään on hyvä jää pelata. Joo, jokainen hetki on todella tärkeä. Katsoja tänään 2914. Kiitoksia loistavalle kuuluttajalle tuosta tiedosta, joten se melkein se 3000 saatiin Kaivola ja väkisin hakee laukausupaikkaa, ei kuitenkaan onnistu, joten 3-1 säilyy edelleenkin. Eli tulihan se 3000 tälle suurin piirtein ja näin voivat olla tyytyväisiä järjestäjät, molemmat seurat, kun Veiterä iskee toteuttaa. Ja maali, kolmen vajalla maali, uskomatonta. Harvoin näkyy tällaista ja Liivatainen tuon tekee tuon maalin. Todellakin se on jäätävä peli nyt Akilleksen kannalta. 4-1, pojan ensimmäinen maali. Miten se on mahdollista noin vajalla porukalla? Se on käsittämätöntä. Tuo kyllä voi mun mielestä Akilleksen joukkoa kollektiivina ottaa kyllä haltuun tuon, taikka siis ottaa itsensä tuon maalin. Tuommoista ei pitäisi missään tapauksessa päästä tapahtumaan. Joo, no nyt nähdään, se kuva meni mustaksi ja katsotaan vielä, jos nähdään tuosta sinne. Ja siitä liruten Kaivolan ohi, Isakki Kaivolan ohi. Tarkka siirto. Sieltä, hyvä näin. Ja nyt tulee Vainio. Eikä maalia. Ja peukku on siinä jäi. Ei maalia. Eikä tule vielä tuostakaan. Ei ole pallo maalissa. Se on peukkurilla jossain siellä. Aivan uskomaton. Katsotaan tämä uudelleen. Mies ottaa kaiken mahdollisen. Vainio purjehti hienosti läpi tuohon maalintekotilanteeseen. Hän ei saanut nostettua joo tuossa palloa. Ensimmäinen torjunta toinen. Joo, äijää maalilla. Eikä mene. Veiterähän tässä ei ole niinku mitään kiirettä periaatteessa. Jokainen katko, mitä tulee, niin heillä ei todellakaan kiirettä panna peliä käyntiin. Nyt Ropo lentää kyllä todella rajusti. Toinen ottelu hänelle. Ja sanoit ennen peliä, että Ropon kunto ei kyllä tänään peitä. Ei, Ropon fyysinen pelaaja, hän ei varmaan paljon... Niinku, hän antaa kovia mällejä ja ottaa niitä myös vastaan. Että kyllähän se on sillä tavalla särmikäs pelaaja. Eikä tossakaan jäänyt valittelemaan, vaikka hänet taklattiin tuolla. Todellakaan. Aika raju oli Johansson. Tietysti Johansson, joka vastaa siitä, että se puolustus pitää. Ja sitten... Ja maali. Se on Liimatainen jälleen siinä maali edessä. Kyllä. Ja sieltä tulee ottelun ratkaisu. Jarmo, nyt melkein uskallan kyllä sanoa. No se on tässä ilman muuta. Veteran juhlat alkavat täällä Lappeenrannassa kisapuistossa. Tero Liimatainen, 3 maalia peräkkäinen joukkueen kapteeni. On ottanut tänään sen sankarin roolin yhdessä maalivahti Topi Pelkkurin kanssa. Ja tätä riemua, tätä on vaan Lappeenrantalaisyleisö. Tätä on odotettu ja tänään se sitten täällä tulee. Tuohon ei enää Akilles pysty vastaamaan. 84 minuuttia pelattu ja 5-1. Tuossa näkyy vielä sitten paremmin tuo tilanne. Harha lyönti Johanssonilta ja sinne pallomaan. Kyllä, Liimatainen on maalintekijä. Hän oli maalintekijän paikalla optimaalisessa paikassa siinä. Veiterä siirtyy
5-1 johtoon. Maalitekijä numero 62, Tero Liimataisen. Liimataisella on ollut loukkaantumisia tällä. Kolme pelaajan vajaalla, niin se oli ehkä tämän ottelun niitti. Että siinä Peiterä sai lopullisen uskon, että he voittavat, ja Akille sitten ehkä taas sen, että tänään ei ole heippäin. Joo, se on ymmärrettävää, että heillä tavallaan alkoi painaa luistin, koska siinä haettiin sitä toista maalia peliin tulemista, ja vastustaja tekeekin sen ja tuhoaa kaiken. Ne mailat takovat jäätä ja nyt ne nousevat ylös. Kyllä, näin on. Peiterä on voittanut Suomen mestaruuden, se on 7. kertaa Suomen mestari. Se kukistaa Akilleksen tässä ottelussa 5-1, ja kyllähän tuo tietää kentälle siis on aikamoista joukkoakin. Nuoret pelaajat haluavat sinne mukaan. Katsotaan, miten järjestys täällä pelaa. Tero Nieminen on valmis tuossa menemään onnittelemaan hyvää vastustajaa. Virkailijat tuossa, penkkiväki kaiken kaikkiaan, ja näin sitten kiitetään Akilleksesta, ja Hyttinen Samuun siinä näin käteltiin Reinin pelin merkeissä. Peiterä siis vuodesta 18 on odottanut sen jälkeen tätä mestaruutta, päässyt yrittämään kaiken kaikkiaan, ja nyt sitten 6. finaali peräkkäin, ja nyt se voitto taas pitkästä aikaa tulee. Joo, ja kyllä taas ottaa Peiterän seurannan niin vahvuutta. Olet olleet 6 kertaa peräkkäin finaalissa niistä 3. Mainio pelipaikka. No kyllä luulis tietenkin. Että kyllähän Topi jotenkin mahtuisi sielläkin moneen joukkueeseen, mutta se, että mikä joukkue niin siellä, ja minkä taso joukkue tarvii huippumaailmaa. Sielläkin on paljon hyviä maailmaa. Mutta en mä ihmeenä pitäisi, että Topi jossain vaiheessa suuntaisi sinne. Joo, se halu siellä saattaa hyvinkin olla. No, paljon riippuu, että minkälainen joukkue ensi vuodeksi tulee. Nieminen jatkaa, ja se on iso asia joukkueen valmentajana. Niin kuin todettu, velipoika Eetu Peukkurihan sinne sitten on jo täällä ja on ottanut perheyrityksestä ison roolin jo. Joten hän on varmasti Peiterän mies ensi kaudella. En usko, juttelin hänen kanssaan viikko sitten, en usko, että hän lopettaa missä nimessä. Peiterä on ensi kaudella entistä kovempi. Joo, semmoiset ennusmerkit on kyllä olemassa. Ja kyllä Tero Niemiselle pitää nostaa iso hattu, niin kuin myöskin Jari Hyttiselle. Hän on valmentanut Akillesta nyt muutaman vuoden ja pari mestaruutta peräkkäin. Ja joukkue on kuitenkin tasapainoinen. Otetaan haastatteluita, näin pelimiehet tätä miettivät tätä peliä. Sitä kautta tuo juhlatunnelma Lappeenrantaan. Kisapuistossa nähty hieno tapahtuma. Täällä on ollut noin 3000 katsojaa ja sää, mitä mainioin, jää kesti hyvin, ja ehkä siirrämme tästä nyt sitten sinne katsomoon seuraamaan loppuja ja seuraavaksi seremonioita. Jarmo ja Elli, olkaa hyvä. Topi Antti palkintoja jakamassa Jääpalloliiton puheenjohtaja Jari Kettunen ja liittohallituksen jäsen Petri Siivo sekä myöskin Jääpalloliiton toiminnanjohtaja Tobias Kaasso. Nehän menivät ihan kuuluttajan kanssa täysin samaan syssyyn. Ja tässä vielä katsotaan ne kaikki parhaat ja kaikki pelaajat palkituiksi kaiken kaikkiaan. Carlqvist saa palkintoa tässä, ja koko Akilleksen joukkue tietysti ensimmäisenä hakemaan nuo hopeamitalit. Peukkuri palkittiin, Tero Liimatainen. Meillähän on eli tässä kaksi selkeää tähtipelaajaa tänään, jotka eikö niin voidaan nostaa muiden yläpuolelle. Veeti Hyvärinen, 17 Niklas Valtanen, 18 Juha Segerman, 19 Christian Laibert, 21 Tuomas Liukkonen, 22 Esko Liukkonen, 24 Paavo Huuttanen, 27 Samppa Äikäs, 29 Emi Segerman, 44 Manu Puumalainen, 55 Saku Herranen, 53 Juuso Kärmeniemi, 60 Matias Lehtonen. Hän oli tosi hyvä, ja sinä taisi pelastaa sen yhden paikan maaliviivalta. Ja varmasti on tyytyväinen siihen, että tuli vielä takaisin. Aivan varmasti. Peiterä voittanut siis 5-1, 5-5, 5-7, 80. Sitten 2017-2018. Mitkä jaksohan siinä oli vuoden 80 jälkeen, ettei näitä Suomen mestaruuksia tullut. Mutta nyt jälleen 4 vuoden tauon jälkeen Lappeenrannassa nostetaan pokaalia. Näinhän se menee.
Siinähän se puumalainen onkin mukana. Kippari liimataisi kanssa. Kyllä. 4-4. Muhkea parti. No, kyllä. Se on playoff parti. Kyllä, playoff parti. Joukkoja vain odotellaan, että painaa se riemu nyt sitten tässä liikkeelle. Leo Segerman on myös mukana. Niin kuin sanottu, 80 mestaruuden viime hetken voittomaali pärkkäin. Liikuntaneuvos, niin kuin tauolla tuossa puhuttiin. Mestaruutensa juhlansa ansainnut, ja jos vanhat merkit pitävät paikkansa, kyllähän näitä riemun iltoja tässä sitten riittää vielä. Kiitoksia seurasta. Me päättelemme näihin iloisiin mestarikuviin tästä. Koko porukkamme kiittää tästä lähetyksestä ja hyvästä pelistä. Eli kaikkia tietysti molempia joukkueita, Veiterää sekä Akillesta. Toivottavasti viihdyitte jääpallofinaalissa kanssamme. Veiterän kuohjuomat valmiita hetken kuluttua tuossa virtaan. Kiitoksia seurasta.